varmaan se kuusi. Sieltä tien varasta, mistä käytiin kaattomissa. Kyllä. Pari muuttujaa voi olla tässä reisussa. Tämä asetti aika tiukat ehot sille. Siis vaan nähdä, tuleeko näitä hakureissuja mitenkin monta vielä. Saattaa nyt tulla sinne jouluaattoon asti joka päivä. Aika hoota, jos sieltä löytyy. Käski laittamaan kuvaa ennen kuin tuo. Lumisiaan ne on ja lumi on tarttunut kiinni niihin. Kyllä ne kuvassa näyttää aina hyvältä. Sanoa, että lähtisi teen mukaan, mutta tuntuu olevan jotain leipomme sieltä näissä. Käytään myöporukalla ehtymässä. Tässähän niitä kohta rupeaa tulemaan niitä vaihtoehtoja. Ei se auta kun ottaa kuvaa ja katsoa mitä se vastaa. Se ei hirveästi ole enää aikaa kun pimmeä tulla. Oliko se tuossa äsken? Joku on käynyt kuusi hakemassa. Ei, tuo on kyllä liian pieni. Tuo. Tämä on kyllä hirmu korkea. Tuo on nyt yli 2 metriä. Hirveästi lunta. Nää hukkuu.
Laitetaanpas emännälle viestiä kysyä. Joo, otetaan tästä nyt yksi. Tää nyt on aika pieni. No tuossa on kyllä hirveen isoa tarvita. Ei se kuvissa, kun se ei näytä oikein miltä. Ja lunta on niin hirveä. Niin, kun se on tarttunut kiinni lunta. Otetaan tää yksi nyt. Tuo otetaan ainakin näisille. Mun mielestä tää olisi kyllä tosi hyvä. Hyvä kuus olisi se. Onko tässä muuta? Nyt tulee joku raktori. Vahtuuko sitä? Joo, kahdataan kohta toi. Ei se tullutkaan se raktori tänne tästä. Nyt on yksi kuusi. Otaisiko se tästä toista? Voisi ottaa pari, kun näitä kuusia nyt jonkin näköisiä tässä on. Jos vaikka jompikumpi kelpaisi. Risuja, lumeen painamia oikealla puolella, niin siinä se suoliittymä. Ei lähde. Tässäkin voisi tässä isossa maissa olla kyllä. Tässä mä en halua.
tosta käyrä. Tuossa voisi olla ehkä yksi semmonen, mitä saattaisi. Voidaan kahtoksi. Tuossa. Sinne olisi vähän ehken tuuhaa. Vähän ohuet oksat kyllä. Hetkinen, tästä tää kattaisi kuitenkin. Nyt siinä on pari vaihtoehtoa. Käy vähän tarjoamassa, kohta tiedätte miten kävi. Joo, niinhän siinä kävi, että ette joudu näkemään joka päivä kuusehkuu videoja jouluun asti. Kyllä se vaan emäntä kelputti tämän kuusen, tämä mikä ensimmäisenä otettiin. Ja onhan se kyllä nätti. Tää toinen oli kulma liian iso ja liian pitkä oksanen. Liian heiveröistä okset. Tää ensimmäinen kulma on semmonen mikä täyttää riteeri. Mut joo, tämmönen kuusenhakureissu. Se on hoidettu. Kahataan mitä sitten seuraavaksi. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.